Morjes Antti. Moi. Tässä kun vastikään julkaistiin Viisasraha-lehdessä sijoittajabarometri 1/2021, niin minkälaiset mietteet sulle siitä heräs? No oikeastaan aika positiiviset, että niin kuin tuossa hyvin näkyy, niin kyllä sijoittajamääräthän on kasvanut todella voimakkaasti, normaaliakin enemmän, ja niin markkina on positiivinen, ihmiset on kasvattanut omistuksia. Voisi sanoa, että, niin kuin, että paljon on tullut uusia sijoittajia, mutta hyvin on myöskin mennyt, eli ollaan, niin kuin, sijoittajat on edennyt oikeaan suuntaan, ja näin mun mielestä kannattaa niin kuin normaalin piensijoittajan toimijakin, että ihan turha alkaa spekuloimaan markkinaliikkeellä, vaan ostaa säännönmukaisesti niitä osakkeita ja kasvattaa omistuksia. Joo, mä oon sun kanssa täysin samaa mieltä tuosta, ja kun mä itse luin tämän raportin, niin mulle tuli siitä mieleen, että olisiko tämä tosi voimakas, palataan ehkä siihen kohta vähän tarkemmin, mutta tosi voimakas bullish-signaali, mikä tässä niin kuin raportissa tulee, niin johtuukohan se tuosta elvytyksestä, joka meillä globaalissa taloudessa on? Kyllä se varmasti johtuu osin siitä, että mä luulen, että se on niin kuin monia asioiden summa. Varmasti niin kuin osakesäästötilillä on oma vaikutuksensa asiaa. Musta tuntuu, että aika hyvin sijoittajat on myöskin omaksunut sen, että silloin kun veri virtaa kadulla, niin kannattaa ostaa. Että tuntuu, että sen viime vuoden kevään synkän romahduksen jälkeen, niin aika moni on aloittanut. Sehän on ilman muuta oikea valinta. Mutta sitten just myöskin tämä niin kun koronatilanne, elvytys. Eli ihmisillä on jäänyt paljon rahaa säästöä, kun ei päästy kuluttamaan. On paljon aikaa siellä kotona. Niin tämä on mun mielestä ainakin mielekäs tapa käyttää sitä aikaa, että perehtyy markkinaan. Ja tietysti jos on jäänyt rahaa enemmän sukan varteen, niin fiksu tapa on myöskin sijoittaa sitä. Että varmasti tämä vaikuttaa siihen asiaan. Joo. Miten tässä kun täältä vastaajan joukolta kysyttiin, että miten he arvioi maailmantalouden, oman talouden ja sitten Suomen talouden kehittyvän, niin minkälaisia ajatuksia sulle heräsi näistä tuloksista? No, mun mielestä se oli oikeastaan aika yllättävä yhtälö, että maailmantalous koettiin selvästi valosammaksi kuin Suomen talous tai oma talous. Et selvästikin tässä on sellaista pientä pessimismiä Suomen osalta ilmoilla, mikä ehkä on ihan ymmärrettävääkin, että jos me katsotaan finanssikriisin jälkeen, niin onhan meidän talouskasvu ollut heikkoa, velkaisuus on noussut, meillä on selkeästi niin kuin rakenteellisia ongelmia yhteiskunnassa, joita ei ole saatu määritellysti ratkottua. Eli siinä mielessä ehkä niin meidän talouskasvun näkymä tästä eteenpäinkin on vähän ankeampi kuin mitä se on monessa muussa paikassa maailmassa. Eli ehkä tästä selittää, mutta itsekin tein kyllä myös huomiota, että yllättävän iso ero oli nimenomaan Suomen ja maailman talousnäkymässä. Mm. Joo, ja mä luulen, että tässä yhteydessä ehkä meillä tämä vastaajajoukko on sitten aika valistunut siinä mielessä, että kun me mietitään, että miten globaali talous lähtee liikkeelle, niin sehän on lähtenyt liikkeelle jo tosiaan niin kuin useampi vuosi sitten. Kyllä. Versus mitä Suomessa on. Ollaan vielä ehkä vähän kitkutellaan, ja sitten ehkä tässä yhteydessä niin me ollaan varmaan huomattu niin kuin useassa pankissa, että on nostettu enemmän semmoisia niin kuin yhdysvaltalaisia esimerkiksi osakkeita tai indeksirahastoja tai ETF-tuotteita jostain niin kuin muualta kuin Suomessa. Kyllä. Ja sitten tietysti tuohon valistuneeseen vastaajoukkoon liittyen, niin saattaa myöskin olla se, että on tiedostettu tämä Suomen talouden jälkisyklisyys. Sehän on usein nähty nimittäin, että kun on joku tämmöinen kuoppa globaalissa taloudessa, niin se vaikutukset usein tulee meille viiveellä. Niin kuin nytkin nähtiin, että viime vuonnahan Suomen talous supistui itse asiassa vähiten melkein koko Euroopassa. Mutta sitten usein meillä se käyntiin pääsy kestää muita kauemmin, koska me eletään hyvin paljon nimenomaan investointitavaroiden viennistä. Ja usein sitten tämmöisen talouden kyykkäyksen jälkeen ottaa oman aikansa, että investoinnit lähtee taas vetämään. Hmm. Kyllä, kyllä. Nyt tässä kyselyssä niin 52% oli sanonut lisänneensä osakepainoa edellisen 6 kuukauden aikana. Mistä se sun mielestä kertoo? Se kertoo varmasti just siitä, että sijoitusinnostus on päällä, mutta se kertoo myöskin siitä, että me ollaan vaikeasta taloudellisesta tilanteesta menossa kohti parempaa.
Ja silloin on mielestäni rationaalista lisätä osakepainoa. Nythän on paljon kauhistelua siitä, että osakkeet on kalliita. On kuitenkin hyvä muistaa, että tämä on hyvin tyypillinen tilanne, kun lähdetään sieltä pohjalta ylöspäin. Et nythän me on kuitenkin koko ajan nähty, että yhtiöiden tulokset on odotuksia parempaa. Ja se on hyvin tyypillistä, että tämmöisen isomman romahduksen jälkeen niin meillä on kuitenkin pörssissä useita hyviä vuosia edessä. Eli mun mielestä se on täysin oikein, että tämmöisessä ympäristössä niitä osakepainoja on lisätty. Ja osittain se varmaan linkittyy myöskin siihen, että tämän koronan takia tosiaan niin monilla on jäänyt enemmän rahaa sukan varten kuin normaalisti. Eli ostohousut jalkaa. Kyllä. Joo. Kun me katsotaan tässä, miten sijoittajat niin kuin ennakoi osakekurssin kehitystä seuraavan 6 kuukauden aikana, niin nyt on ollut tämmöinen saldoluku, jossa maksimi on 30 pistettä. Niin, ja minimi on miinus 20 pistettä, niin nyt on tullut plus 28, joka on käytännössä siis niin bullish signaali melkein kuin olla ja voi. Niin onko tämä sun mielestä nyt kuplan huipentumaa vai onko tämä oikeasti valistunut joukko sijoittajia, jotka tietää, että nyt jos koska kannattaa ostaa? Mä olisin ehkä vähän tuolta niinku välimaastosta, että on tosi vaikea nähdä, että me oltaisiin kupla huipulla, kun kaikki se taloudessa ja tuloksissa menee parempaa. Meillä ei ole korkoja edelleenkään, ei kauheasti fiksuja vaihtaa osakkeille. Eli silloin on niin kuin luonnollista olla osakemarkkinalla mukana ja sen suhteen positiivinen, mutta jos mä itse esimerkiksi miettisin, että onko mä tällä hetkellä enemmän bullis kuin mä olin puoli vuotta sitten, niin en, koska kyllä periaatteessa aina niin kuin, mitä pidemmälle se nousu jatkuu, Niin sitä isommaksi epävarmuus kuitenkin kasvaa. En edelleenkään sano siis sitä, ettenkö uskoisi, että nousu jatkuu, mutta kyllä se vähän tuntuu huimalta, että tämä on niin kuin ikään kuin nyt, juuri nyt koetaan niin kuin historiallisesti älyttömän houkuttelevaksi tämä hetki, kun osakkeet kuitenkin niin on historiallisesti katsoen korkeasti arvostettuja. Sille on perusteensa, että ne on korkeasti arvostettuja, mutta siitä huolimatta. Niin on se mun mielestä vähän huima. Tämä oli ehkä vähän tylsä vastaus, että ei kumpikaan, mutta mä en olisi ehkä itse ihan noin bullis kuin mitä tämä antaa. Okei. Okay. Joo. Kun me mietitään, että nyt selkeästi on jengi ostamassa osakkeita tai laittamassa rahaa markkinoille ja katsotaan, että mitä täällä on indikoitu niin kuin kiinnostavimmaksi toimialoiksi. Täällä ykkösenä on energia- ja raaka-aineet, kakkosena teknologia, kolmosena pankit ja rahoitus ja sitten tosi kovan nousun tehnyt neloseksi niin lääkkeet ja terveydenhuolto. Mistä nämä sun mielestä kertoo? No toi on niin kuin ensinnäkin mun mielestä niin kuin, mielenkiintoista energia- ja raaka-aineet. Siinä ehkä sijoittajat on aika hyvin pulssin päällä sen suhteen, että nyt kun tämmöisen ison pysähdystilan jälkeen lähdetään liikkeelle, niin tässähän ainakin alussa tulee pullonkauloja tuotantoketjuihin, tulee niin kuin tarvetta isoille määrille raaka-ainetta, niiden hinnat nousee, energiahinnat nousee. Eli siinä mielessä, niin jos ajatellaan tällaista sijoittajaa, joka hakee niin kuin trendejä ja virtauksia, niin ainakin tällä hetkellä niin noillaisia sektoreita, jotka hyötyy tästä ympäristöstä juuri nyt. Pankit ja rahoitus on niin kuin aika lähellä sitä viime vuoden tasoa. Se on aika lailla niin kuin kestosuosikki, koska ne on yleensä niin kuin tällaisia aika niin kuin perusvarmoja sijoituksia, jotka maksaa korkeita osinkoja ja se tuntuu suomalaisiin vetoavan. No, teknologia on edelleenkin korkealla, mutta pistää silmää kyllä se, että sen kiinnostavuus ei ole noussut toisin kuin useampien muiden toimialojen. Ja mä luulen, että tähän linkittyy nyt osittain se, että mä ainakin itse uskon siihen, että tämä teknologiayhtiöiden ylivalta, joka on oikeastaan korona-aikana niin kuin kasvanut, niin kokee tällä hetkellä ainakin jonkinnäköistä takapakkia, koska esimerkiksi USA:ssa, osin myöskin Euroopassa, niin on erinäköisiä suunnitelmia, millä nämä saadaan maksamaan enemmän veroja. On tätä regulaatiokeskustelua, että pitäisikö näitä säännellä, mahdollisesti jopa pilkkoa. Ja sitten samaan aikaan kuitenkin niin myöskin ainakin USA:ssa näyttää siltä, että pitkät korot on niin kuin nousevalla trendillä ja tämä on yleensä sitten nimenomaan kasvuyhtiöille huono signaali. Eli me on nähty sitä siirtymää, että kasvuyhtiöitä on myyty ja sijoitettu enemmän sitten tämmöisiin perinteisiin edullisemmin hinnoiteltuihin arvoyhtiöihin. Et mä uskoisin, että nämä on ainakin niitä tekijöitä, jotka teknologiaa selittää. Terveydenhuollon voimakas nousu, liittyisikö se tähän koronatilanteeseen? Meillä on lopultakin käsillä useita toimivia koronarokotteita.
millä moni alan yhtiö tekee paljon tulosta, niin mä luulen, että tämä voisi ehkä niin kuin fiksulla sijoittajalla tulla heti mieleen, että hetkinen, että nykyään maailmassa niin nämä on aika keskeisessä osassa, kun väestö ikääntyy ja tämmöisiä niin kuin globalisaatio aiheuttaa tämmöisiä ilmiöitä, niin kuin esimerkiksi koronapandemian, niin nämä on aika tärkeässä roolissa jatkossa. Ja täytyy pitää mielessä, että tämä terveydenhuoltosektorihan niin kuin hyötyy tästä, että me vaurastutaan kaikki, meidän elinaikaodote pitenee. Kyllä. Me pidetään itsestämme entistä enemmän huolta ja parempaa huolta, ja valtiot tarjoaa niin kuin muuallakin kuin rikkaissa Pohjoismaissa niin lääkkeitä kansalaisille, että tämä kaikki tavallaan niin kuin sataa sitten näiden terveysyhtiöiden laariin. Kyllä, ja tuo on mun mielestä siinä mielessä niin mielenkiintoinen sektori myöskin, että se tuo aika hyvää hajautushyötyä salkkuun, koska terveydenhuolto yleisesti ottaen ei välitä juuri mitään taloussuhdanteista. Mm. Et totta kai niissä yhtiöissä on omat riskinsä, mutta ne on usein sitten yhtiökohtaisia riskejä. Et jos ajatellaan, että taloussuhdanteen heikentyminen useampiin sektoreihin vaikuttaa ainakin jollain tavalla, mutta tuohon se ei juuri yleensä vaikuta melkein mitenkään. Mm. Kyllä, kyllä. Nyt kun me ollaan vähän käyty läpi näitä sektoreita, niin ehkä olisi hyvä vielä katsoa, että mitkä on ne top 30 kiinnostavimmat yhtiöt, jotka tässä vastaajajoukossa 3500 valistuneen sijoittajan joukko on äänestänyt kiinnostavimmiksi. Minkälaisia havaintoja sä nostaisit esiin tästä listasta? No, tietysti tuolla kärjessä on noin isoimmat nimet Helsingin pörssissä, mikä on ihan ymmärrettävää. Näinhän se on käsittääkseni ollut melkein aina, mutta että kyllä tuossa tietysti silmipistävää on se, että Sampo on ohittanut Fortumin ykköspaikalla. Että varmasti sijoittajat on nyt noteerannut sen, että lopultakin tässä vakaassa ja tylsässä Sammossa tapahtuu asioita. Eli siellä on uusi strategia, halutaan muuttaa yhtiö vahinkovakuutusyhtiöksi ja luopua sitten muista. Eli tämmöinen muutos kiinnostaa, ja osittain se ehkä selittää sitä, miksi Nordea on noussut paljon. Nordeahan on onnistunut aika hyvin siinä käänteessä, mikä vaikeiden vuosien jälkeen on tehty. Mutta kyllä mun mielestä on myös kilahduttavaa sinällään huomata se, että tämä niinku jättiyhtiöiden dominanssi niin ei ole enää täydellistä, vaan sinne on viime vuosina noussut niinku näitä pienempiä yhtiöitä kärkeä. Että Eveni on ollut top 10 jo viimeksi, mutta nyt siellä on sitten myöskin Kuuteen ja Harvia. Että tämmöiset niinku laadukkaat pienemmät yhtiöt, joilla on vahva kasvunäkymä, niin se tuntuu kyllä niin kuin kiinnostavan sijoittajia. Ja tämä on totta kai niin kuin hyvä asia, että niin kuin aikaisemmin puhuttiin, suomalaiset on perinteisesti osinkosijoittajia, mutta ei se välttämättä huono juttu, se salkkuun poimii joku tuommoinen voimakas kasvulupauskin. Eli tulevaisuuden osinkokone. Juuri näin. Ja kyllä mun mielestä yksi aika mielenkiintoinen juttu on se, että tuore listautuja Ortex suoraan siellä 14. Mm. Aika pieni firma, mutta taitaa kuitenkin olla yksi niitä yhtiöitä, jonka tuotteita löytyy liki jokaisesta kotitaloudesta. Et ehkä tämä on sitten se syy, minkä takia yhtiö näin monta sijoittajaa kiinnostaa. Ja selkeästi jotain on tehty siinä listautumisen yhteydessä oikein, kun on tultu näin nopeasti ihan top 14. Kyllä. Ennennäkemätön nousu. Joo. Jos me nyt luotaisiin tästä top 30 listasta semmoinen portfolio, että jokaiseen sijoitettaisiin tonni ja katsottaisiin puolen vuoden ja vuoden päästä uudestaan, niin mitä sä arvioit, että minkälaisia tuottolukuja olisi odotettavissa? No mä sanoisin, että puolen vuoden päästä niin tämä salkku olisi tuottanut 3% ja vuoden päästä niin 10%. Okei. Mä uskon, että kesä on tavan mukaan niin kuin aika heikkoa sijoitustuotteen osalta, että niin kuin se perinteinen sanonta, että sell in May and stay away, niin sehän pitää historiallisessa paikassa, että valtaosa tuotoista tulee yleensä alkuvuoden aikana. Ja toisaalta sitten muutenkin tällä hetkellä vähän tuntuu, että sijoittajilla on niin kuin takki tyhjä tuon tuloskauden jäljiltä, että kovaa menee, mutta mitä seuraavaksi. Että tässä on vähän niin kuin markkinoilla mun mielestä ajurit tavallaan hukassa, mutta uskon kyllä, että tämä positiivisuus tulee jatkumaan vielä ensi vuoteenkin. Okei. Katsotaan puolen vuoden päästä, että minkälaiset lukemat on siihen mennessä tullut tauluun. Näin tehdään. Kiitos Antti. Kiitos.